Huitomedia tekee laadukkaita urheilutuotantoja semmoisella niin kuin ekstra mausteella, mitä muut ei tee. Mun mielestä urheilussa tärkeää ja mielenkiintoista on ne ihmiset ja niiden tarinat. Ja Huitomedian tekemisessä yhdistyy niin kuin semmoinen hyvä tekninen osaaminen niin kuin vahvaan sisältöpuoleen. Ruutulippu on heilunut, kisa on just päättynyt. Jätetään meidän crew hetkeksi aikaa vielä tuonne katsomoon sulattelemaan tapahtunutta. Jonkinlaisella lämmöllä. Mä näkisin, että me yritetään muodostaa sekä tänne meidän tiimin sisäisesti, että sitten meidän asiakkaille niin semmoinen toimiva, luottamukseen perustuva, ystävällinen suhde. Yritetään jotenkin pysyä kaukana sieltä semmoisesta korporaattista maailmasta ja semmoisesta, jossa ainut milloin painoarvo on raha ja status. Meidän suurin vahvuus on meidän huipputiimi. Me tunnetaan urheilukenttä hyvin, me tunnetaan mediakenttä hyvin, me tunnetaan meidän tekijät ja meidän vahvuudet ja myöskin meidän heikkoudet. Ja pystytään sitä kautta yhdistämään ne sellaiseksi lopputuotteeksi, joka on meidän mielestä paras mahdollinen.